taas Sini for YUasta ja tää on Sini-vinkkaa video, mut sitten vähän poikkeuksellinen, kun poikkeukselliset olosuhteetkin on. Aiheena on YUta e-kirjoina, eli toisin sanoen, mistä saada nyt sitten sitä lisää sitä luettavaa, varsinkin jos kävi näin, että ei ehtinyt hamstata kirjavarastoja ennen kuin kirjastot meni kiinni. Ja mä puhun nyt tällä videolla osittain näin kirjastolaisena vielä tavallistakin enemmän, koska mä olen nyt etätöissä kotona tekemässä täältä käsin sitten mun töitä. Ja mä yritän tässä nyt kaikille epätoivoisille, jotka haluaisi lisää YUA-kirjoja lukea ja ylipäänsä tietää, mistä sitä e-luettavaa löytyy, niin keksiä enemmän, niin kuin, että mistä löytyy. Vähän mä luettelen myös, että mitä, mutta mä en tee niin paljon niin semmoisia syventyviä yksittäisiä vinkkejä, niin kuin mä normaalisti näissä videoissa teen. Lähdetään nyt ensin siitä, että mistä paikoista voi löytää e-kirjavinkkejä. Ensinnäkin meidän Helmet, eli Helsingin, Espoo, Vantaan, Kauniaisen, tämän kirjastojärjestelmän, niin meidän Helmet e-kirjastot, niin meillä on niin kuin kaksi erilaista palvelua. On ensinnäkin tämä Ellipsi, joka on nämä suomenkieliset kirjat. Löytyy e-kirjoja ja löytyy e-äänikirjoja. Valitettavasti kokoelma ei ole mikään maailman isoin, että sitten varsinkin jos kaikki samaan aikaan niitä hamstraa, niin voi joutua aika pienen valikoiman kanssa tappelemaan. Sitten sen sijaan tosi isot valikoimat löytyy tästä Overdrivesta englanninkielisestä, mistä voi laittaa semmoisen lippusovelluksen siihen omaan puhelimeensa. Mutta nämä on sitten englanninkielisiä YUA-kirjoja, englanninkielisiä YUA-äänikirjoja ja e-kirjoja. Mutta jos pystyy lukemaan myös englanniksi, niin se kyllä tässä tilanteessa auttaa tosi paljon, koska se lisää sitä, että mitä kaikkea luettavaa löytyy. Sitten jos englanniksi lukeminen ei haittaa, niin myöskin Project Gutenbergista niin löytyy tällaisia ilmaisia klassikkokirjoja englanniksi, joita voi lukea. Ja lisäksi tuolta Spotifysta löytyy kanssa, jos maksuttomia e-kirjoja etsitään, niin tällaisia äänikirjoja joistain, varsinkin tällaisista klassikoista. Sitten muita tällaisia ilmaisia äänikirjapalveluita. Yle Areenasta löytyy sekä radiokuunnelmia että äänikirjoja. Esimerkiksi ainakin aikaisemmin löytyi vaikka toi Mihail Bulgakovin Saatana saapuu Moskovaan radiokuunnelma ja sitten mummikirjoja äänikirjoina ja kaikkea sellaista. Sieltä Spotifysta mä oon löytynyt esimerkiksi tällaisen radiokuunnelman Jane Austenin Pride and Prejudicesta, että kannattaa välillä tutkailla, että mitä kaikkea jännää löytyy. Mut siis, jos ei ole käyttänyt vielä itse niitä ilmaisuja kokeilujaksoja näistä suoratoistopalveluista, tai voi pistää nyt rahaa siihen, niin näitä maksullisia e-kirja- ja e-äänikirjapalveluitahan löytyy. Ensinnäkin BookBeat, Storytel, sitten Nextory ja nyt on tullut uutena vielä tämä suomalaisen kirjakaupan. Tätä suomalaisen kirjakaupan mä en ole vielä ehtinyt kokeilemaan. Nämä muut mä oon jo käynyt läpi. Mä ehkä itse pidin näistä toimivimpana BookBeatia ja Storytelia, joiden kohdalla mä en ehkä osannut niin hyvin nähdä eroa. Nextory oli kokoelmaltaan ihan hyvä, mutta sit siellä joutui ihan hetken enemmän odottaa, että se latautuu se kirja verrattuna näihin kahteen muuhun palveluun, jos sillä nyt on jotain merkitystä siltä kannalta, että mitä valitsee. Sitten vielä näistä ihan ilmaisista vaihtoehdoista. Tällä hetkellä on minusta tällainen Koko kansa lukee -kampanja, ja tässä kampanjassa on ilmaisia äänikirjoja, joita pystyy ihan loputtomasti kuka vaan lukee. Ja yksi tämän kampanjan kirjoista on Brita Hepojan Ihana Suomea lohikäärmeille, eli jos se on vielä lukematta, niin kannattaa ehdottomasti tarttua tähän. Mutta katsellaan sitten vähän, että mitä sitten löytyy vielä. Mä mainostan tästä nyt ensisijaisesti tällaisia Ellipsistä, meidän Helmetin e-kirjapalveluista löytyviä kirjoja, jotka toistaiseksi oli vielä saatavina e-kirjoina. Tilanne voi olla eri sillä hetkellä, kun mä julkaisen tämän videon, mutta mä nyt silti kuitenkin halusin mieluummin ottaa niitä, jotka oli vielä saatavilla ja jotka oli ensimmäisiä osiaston sarjasta, sen sijaan, että mä olisin mainostanut niitä, joissa täytyy liittyä jonoon. Eli ensinnäkin Annukka Salaman käärmeen lumoja, Faunoidi-sarjan eka osa, romantiikkaa, vähän erotiikkaa, yliluonnollista, kotimaista YUAta, erittäin menevää ja hauskaa sellaista, että jos ei vielä kokeilu kannattaa. Sitten löytyy vielä myöskin mun oma Väkiveristen
kolmososa, ja näissä ei tosiaan sillä järjestyksellä ole väliä, niin Veden vallassa, joka kertoo vedenneito Maristajan kanssa kotimaista mytologiaa ja tähän Suomen, nyky-Suomeen sijoittuvaa fantasiaa ja nuorten nykytodellisuutta sekoittavaa. Sitten Elina Kilkun Onks ihan normaalia? Nuorten novellikokoelma, tosi hauskoja ja oivaltavia novelleja nykyajan koulumaailmasta ja siitä, että millaisia paineita ulkopuolelta tulee kaikesta tällaisesta. Sitten Siri Kolun Kesän jälkeen kaikki on toisin, kertomus transsukupuolisuudesta, erittäin kauniisti kirjoitettu ja lyhyt romaani. Reija Kaskiahon Nikottelua, joka on nuorten romaani, joka kertoo tällaisesta Niko-nimisestä pojasta, ja tää on aika paljon tällainen kaapista ulos tulemiskertomus. Ja sitten vielä klassisempaa yötä, Lucia Montgomeryn Anna ystävämme, jos haluaa nyt vähän mennä jotenkin nostalgisemmille laitumille tästä nykyhetken dystopiasta. Ja Maria Turchanovin Analcheekin on vielä saatavissa. Ehdottoman suositeltavaa, upeata, eeppistä fantasiaa, joka sijoittuu tonne aromaille, ja siinäkin on sitten tätä sukupuolitematiikkaa mukana. Sitten jostain syystä tää on meidän ellipsin puolella, vaikka tää onkin englanniksi, Twilight and Philosophy, että jos Twilightit on lukenut joskus silloin aikaisemmin jo, ja nyt haluais lukea vähän jo isompana, niin jotain tällaista filosofista ajattelua Twilight-kirjoihin liittyen, niin tää Twilight and Philosophy oli kyllä ihan hauska, jos on itse yhtään filosofiasta kiinnostunut. Mietittiin muun muassa jotain kasvissyönnin etiikkaa suhteessa Edwardiin ja Bellaan ja sellaista. Ja sit Helmetistä löytyy myös äänikirjoja. Mä en sano, ettei näillä olisi nyt hirveä kysyntä. Näitä saattaa joutua jonottaan, odottaa, että joltain muuta vapautuu. Mutta mä nyt silti haluan mainostaa näitä Helmetin e-äänikirjoja sitten tulevaankin varalta. Niiden kokoelma nimittäin on YYAn suhteen aika pieni. Olen surullinen tästä tilanteesta verrattuna sitten näiden maksullisten palveluiden niin kuin kokoelmamäärään, joka on tosi paljon isompi. Mun mielestä tämä tilanne on tosi epätasa-arvoinen sellaisten nuorten kannalta, jolla ei usein ole mahdollisuutta hankkia näitä maksullisia palveluita, mut minkäs teet? Mut mitä sitten löytyy? Esimerkiksi Riina Mattilan Järjestyksiä, äärimmäisen kaunis romaani muun sukupuolisuudesta ja rakkaudesta, suosittelen ehdottomasti. Siiri Enorannan Tuhat kuolevan kirous, Finlandia junior-voittaja, taikakoulua, sellaista elinvoimasta taikuutta, joka lähtee ihmisten omasta ruumiista. Ehdottomasti mahtavaa matskua. Jack Sengin Kosmoksessa tavataan. Mä itsekin kuunnellut äänikirjana, koska tää kertoo semmosesta pojan roadtripista, jossa se koko ajan itse iPodille puhuu elämästään ja haluaa sitten vielä lähettää tämän kultaisen iPodin avaruuteen avaruusolioille, niin tää sopii ihan todella hyvin kuunneltavaksi. Lisäksi täältä e-äänikirjoista löytyy myöskin Salla Simukan Punainen kuin veri, eli Jännäri-trilogia Lumikin avausosa, Juuli Niemen toinen taas Finlandia junior-voittaja, Et kävele yksin, runollinen tarina, jossa tämmönen taiteilijaperheen tytär rakastuu tämmöiseen maahanmuuttajapoikaan. Sitten löytyy Rauhaus Virtasen Seljan tytöt, jos haluaa tällaista Anna ja runotyttökirjojen henkistä nostalgiaa tämän dystopian keskelle. Ja Marja-Leena Tiaisen Aleks ja pelon aika, joka on taas tällaista yhteiskunnallisempaa nuorten jännäriä. Mut joo, jos se englanniksi vaan se lukeminen sujuu, niin tuolta Libyn puolelta löytyy sitten paljon paremmin valikoimaa. Esimerkiksi mä nyt nostan tässä Meris Meyerin Cinderin, joka aloittaa tällaisen satuja uudelleen tulkittuna Skifi-dystopiassa henkisen sarjan. Ja tää Cinder siirtää tuhkimotarinan semmoiseen tulevaisuuteen, missä tuhkimo on sitten kyborgi. Ehdottomasti suosittelen tätä kokeileen. Ja sitten löytyy myöskin Way Lockhartin We Were Liars, joka on tämmönen, voi sanoa ehkä nuorten psykologinen thrilleri, jossa päähenkilö on menettänyt muistinsa ja menneisyydessä on jotain kauheaa, mistä se ei ihan saa kiinni. Ja tää ei ole nyt varsinaisesti ihan tarkalleen YA:ta, mutta ei se nyt oikein kunnolla ole lasten tai aikuistenkaan. Neil Gaimanin The Ocean at the End of the Lane, joka
on tämmönen vähän kauhuun vivahtava, vähän fantasia myös. Se on semmoinen lapsuuden kautta nuoruuden kuvaus, mutta sen verran rankkaa, ettei se kyllä oikeille lapsille käy. Sitten myös löytyy kasa kaikkea semmoista, mitä on suomennettu. Esimerkiksi John Greenia, vaikkapa Paper Towns, Looking for Alaska, Let it Snow. Sitten löytyy vaikka Holy Bonea, niin kuin Onko ihan normaali, eli Am I normal yet? Sieltä löytyy Sarah Crossanin Yksi englanniksi, eli One. Ja sääromaanien alkukielellä lukeminenhan on tosi kiinnostava kokeilu. Löytyy Veronica Rosseja, löytyy esimerkiksi Endgame, jos kestää vielä dystopia tässä ilmapiirissä. Ja sit pitää vielä nostaa Garth Nixin Sabriel, koska tätä on vähän vaikea saada välillä fyysisenä kirjana enää. Eli tällainen vähän kuolleiden nostatusta ja manausta ja fantasiaa sekoittava sarja. Ja Salla Simukan Punainen kuin veri löytyy myös Enkuks, As Red As Blood, jos kiinnostaa, että miltä nämä kuulostaa Enkuks. Mutta mä toivon, että te kaikki pysytte terveenä, löydätte jostain luettavaa. Myöskin Seliasta löytyy kaikille semmosille, joilla on mitään lukivaikeuksia tai muita tällaisia näkemisvaikeuksia, niin kirjoja tällä hetkellä jotenkin Seliatunnusten saaminen käsinsä, jos ei semmosia vielä oo, niin voi olla vähän haastavampaa. Mä laitan tohon alle vielä linkkejä, että mistä voi löytää lisää e-luettavaa ja tsemppiä meille kaikille.